Toukokuun toisena sunnuntaina nousimme kundini kanssa Hämeentieltä kasiin. Vilautin libareitamme lukiossa. Tytär tuli seiskan sporalla myöhemmin perässä. Vaimo oli työreissulla Pekingissä. Tekstari toivotti terveiset. Sörkässä jätimme skurun. Kurvissa paistoi suulis. Dallasimme metroon. Hyppäsimme porkkanaan. Jengi kantoi handuissaan kukkapuskia, amppeleita ja ruusuja. Meillä oli repussa avokaadoja, ruisleipää ja serriä. Vartsikan kentsulle oli ilmestynyt muovinurmi. Blokkasimme kentän reunalta snadin kimpun valkovuokkuja. Mutsi ja faija asuvat stadin kämpässä mäellä. He ovat yli 80-vuotiaita. Toiselta pumppu, toiselta muisti, rikki. Mutsi oli duunannut juhlapöydän. Soppaa, uunifisua, lammasta, katkarapusalaattia ja juustoja. Jälkkäriksi laatujädeä. Faija ei saapunut safkaamaan. Se huilasi bongassaan. Klesa lonkka venttasi puukkoon. Me pienen suvun kolme sukupolvea vietimme yhteisen hetken syöden ja suoden läsnäoloa ja rakkautta toisillemme.